Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Kuka siellä? Uunolle pitää laittaa ruokaa. Tänään on siis ajatuksena siivota tää viinikellari loppuun ja kannella tänne ylimääräisiä kalusteita, mitä voidaan täällä sit hyödyntää. Mä luulin tätä viinikellarin lattiaa vaan tosta niin vinoa, että toi ovi ei aukea. Mutta mä en ehkä alakas tätä, koska tää näyttäisi olevan tosi tiivis tästä. Niin tätä ei ehkä kannata alkaa muokkaamaan tätä ovia. Mä en oo varma, että tarviiko tätä toista auki koskaan, vai voiko se olla tälleenkin. Niin ensinhän meidän täytyy kannella täältä näitä tavaroita pois. Onko se vauva? On se aivan vauva. On, silläkin on vähän hämähkisee. No on kai se, kun se on tuolla Nuohonnut. Tässä tuolla. laitettaisiin vaan kuule Uunolle joku puku päälle, että se käy tuolta kaikki nurkat ja homma pelittää. No niin, lähdetäänkö käymään syömässä? En mä nyt ehkä jou. Sä et jouva jo. Oho. Uuno. Ei saa alkaa höpöttää. Kohta hän pötkähtäisi. Onko? Eikä pötkää. Kyllä se yleensä aina haluaa semmoisen vauvaaseen Tuleeko hän niinku vauva? Niin. No niin, jatketaanpa vähän tätä meidän... Hanskat, missä sulla on? Jaa. Olisiko kaivon päällä? Voisi ottaa ensin tällä harjalla. Joo. Ja sitten tuo täytyy kantaa tuohon. Se pitää laittaa varmaan siihen katoksen alle. Tää on kiva.
Mitä me tehdään näille viineille? Onko noilla muoveilla ton aurinkopaneelijutun eessä mitään virkaa? En osaa sanoa. Että pitäisikö ne ottaa pois ennen nyt ainakaan kauniita on. Ja nyt se toinen on se lähtenyt pois. Uuno siinä saattoi äsken olla. No se taisi ottaa pois. Sepä se sen taisi sitten ottaa pois. Tää aina tekee tämmösen nytkähyksen tää tuoli. Jos pystyt, niin kannattaa nyt tästä sinne. Kato. Repiääköhän se. Pidä hyvin, ota pohjasta ja pidä itkiä vasta. Sulla ei ole nyt sitä maskia. Mä käyn hakkeen. Tarviinkohan mä, jos mä oon vähän tässä kauempana, niin koita olla, kun eihän sitä nyt hirvienä varmaan ilmaan pölise. Mä väännän nyt ensin tälleen tällä veellä ja saippua veellä ja harjalla. Ja sitten pitää vielä tommosella desinfiointiaineella ja luutulla pyyhkiä. Joo. Missä se imuri oli? Tässä on imuri. Sähän itse toit sen tähän sisälle. Totta. Se oli liian lähellä. Onko se jossain se harmaa rasia näille? Mikä? Se harmaa rasia näille päille. No sinne tavernaan vei ihan jonkun päälle siihen keittiön jälkeen. Nyt vähän heikosti oli kiinni toi. Tästä oli lähtenyt toisesta irti. Vaihetaanko me se verkko vai mennäänkö sillä? Verkkoa ei tarvitsisi tehdäkö ihan vaan niinku yhden ruuvireijän ja laittaa sitä. Itse asiassa ne ruuvireijät taitaa olla tossa. Siitä puuttuu vaan prikka ja ruuvi. Ja sen saa siistiksi. Sen saa siistiksi.
Toimiskohan siihenkin se kikka, että jos matta mustalla sen maalaisi? Varmaan. No se olisi siinä. Tällä puolella, että jos se irtoaa, niin sitten se rämähtää alas se lasi. Tässä tämä. Mutta se on vaan se kulma. Joo. No se on silikonilla laitettu kiinni. No mitähän Uunalla asiaa? Kauheasti asiaa. Mä pesin nämä, huomaatko? Huomaa todellakin. Mutta nämä jos hiois ja maalais, mä en tiedä pitääkö silloin irrottaa nuo lasitkin Pitäisi vissiin. ja silloin voisi nää kiinnittää sitten kunnolla. Tai vois vaihtaa uudet lasit, kun nämä on vähän tämmöiset pinttyneet. Mitä sitten? No Sulla olisi tuo. Täh? Sulla olisi tuo sitten. Saiko sä sen nyt? Joo. No sitten se pitäisi ottaa tää ikkuna kokonaan pois. Otanko? No jos sä saat sen pois, niin ota vaan, niin mun on helpompi se melkein tässä pestä. Tähän ikkunan väliin pitää keksiä tommosia kappeita juttuja. Niin sitten siitä tulee hienommin näköinen. No. Mutta voitko lopuksi tällä harjalla harjata? Mä harkit. No mä tuon tän pelkäharja. Nämä on betonia ja muuta, niin en mä nyt niitä viity tähän kadulle heittää. No haluatko sä sen kihiveli? Ei. Eli kupariputkilla nuopiiloon. Tosta saadaan kattokruunu johonkin tähän.
Kun mä että tänne kannattaa varmaan laittaa näitä peilejä, niin niillä tulee niinku, vähän niin kuin ikkunoita. Mutta tiedätkö mitä mä keksin? Mulla on nyt suunnitelma. Kuuntelepa. Mun täytyy käydä iskelmässä. Mä kuuntelen. No niin, kerro kaikki. Niin ensinnäkin noihin muoviputkiin, mitä täällä on nuo vedot, niin hommataan sitä semmoista kupariputkia tai on messinkiputkia. Niin sillä saadaan nuo piiloon ja ne on ihan nätin näköisiäkin. Sitten mä ajattelin, että laitetaan tonne jonkunlainen verhovaierisysteemi koko tuohon nurkkaan. Saadaan nuo rumat tuolta piiloon. Tuolta lampulta varmaan voitaisiin ottaa yhdelle kattokruunulle johonkin tähän niin virrat. Ja sitten en tiedä saisiko sitten tosta otettua, kun sinne päähän varmaan tarvitsisi toisen kattokruunun. Joo. Imuroisitko sä nyt tän lattian ja sitten sieltä katosta vielä ne hämähäkiseitit loput, niin jos mä menen tekemään ruokaa. Joo. No niin. Oiskohan se vielä sitten? Katot imuroitu. Lattiakin on imuroitu. Se mitä lähtee. Ikkunat. Alkaisi olemaan sitä myötä siinä kunnossa, että pystyy tuomaan sitten noita huonekaluja ja muita tänne. Nyt ruokatauko. Onko näissä onko tää matalin? Tää on matala. No viiänkö se seuraavaksi ja kokeillaan. Kannataanko pystyssä vai vaako? Pysty. Jaksetaan. Sitä mä ei tää nyt ihan valtava ole. Yritettekö kantaa? Tää ei kohdilla. Siis se on tää keskimmäinen, joka on irti saranoiltaan, niin mä luulen, että se aiheuttaa sille sen, että se on. Mutta nämä on myös jotenkin vähän turvannut ja ahtaat. Mulla ei ole takakäsi sitten vielä paikallaan. Mä laitan sen vasta tossa. Mä en tiedä miten mä laitan sen. Täytyykö se ottaa vaan tästä mistä saa nyt? Ja sitten onko sulla? Mulla on nyt. Ollaanko hetki paikalla? Joo. Nyt mulla on kädet. Mä en näe mitään. Tää on ihan tuhottoman pitkä.
Uno, nyt on aresti loppunut. Tuutko sinä? Tulehan nätisti sieltä. Nui, hyvä. Nytkö sinä? Ei sieltä. Nyt sinulla taas meni portaat sekaisin. Miten niitä tullaan? Miten niitä tullaan alaspäin? Nui, hyvä. Hyvä. Siitä voi hypätä ja oikasta. Niin. Joo, hienosti tulit. Hienosti tulit. Ja nätisti. Otetaanpa nämä laatikot. Pitäisikö tehdä nämä valmiiksi ja sitten hakea se viimeinen, niin jos olisi vähän, ehtis vähän elepyä. Samahan se. Niin kuin kaikenlaista paskaa naama päällä. Niin ikää. Se on vähän joka päivästä. Joka päivä paskaa päällä. No katsotaan nyt. Koko ajan jotakin. Kyllä mä tiedän. Täytyy käydä suihkussa, kun saa tämä. Musta tuntuu, että mulla on aina korvatkin ihan täynnä. Paskaa korvissa. Niin. Siksikö sä et kuule mitä mä sanon? Sinä se oot, kukaan ei kuule. Nytkö se pohja on imuroitu? Joo. Niin sun pitää olla siellä päässä, koska sä jäät sitten kannattelee sitä pystyy. No niin. Ja se kallistetaan tänne päin. Joo, väärä suunta sulla oli. Oisin mä saanut sen. Varmaan meisseli homma se, että ne saa ne ovet toimimaan. Onko? Pitäisikö tuo ensin tuo pöytä imuroida, niin sitten sen vois kantaa tonne sisään sen jälkeen. Onko päällinen imuroitu? On. Otatko, tää on aika painava nostaa. Kärsiikö tulla nopeammin? Joo. No niin, sitten viedään tää tonne peräseinälle ikkunan alle, niin lähes sää menee sieltä. Tämä menee sen ikkunan reunan, tämän reunan kanssa. Pitäisikö se laittaa se huonomman näköinen puoli tänne? Tuntuisi, että se olisi... Huono tuli tuolla. Sitä mä mietin päivällä, että milloin se hoksaa. Sitten jos tästä punkasee itsensä ylös, niin... No ei näissä kyllä ole ollut. Ei oo. Ei, mutta voihan me laittaa, eikä se nyt ole siitäkin. Minä laittaisin edes... Yhdellä ruuella. Yhdellä ruuella. Siis jokaiseen yhden pikkuruuvin, mutta se ei saa tulla läpi. No ei se töitä muista saa tulla läpi. Niin. Mutta onko tää nyt edes keskellä? Ei sitä pakko nyt oo tehdä. Voidaan tehdä. Tältä päästä on 14. Joo, Uuno. Kiva, kun tulit meidän kanssa tänne. Täältäkin on 14. Miten me osattiin heti laittaa? Tästä on 11. Se on vähän niin kuin vinossa näin päin. Täältä ei ole 5. Kahdeksan ja puoli. Mutta olisiko se nyt siinä? Ai se kato, Noniin. mulle passaa. Jospa se passaisi. Mutta minusta nämä käy tänne hienosti. Joo.
Mä haluan ainakin sitä viiniä käydä ostaa laatikon, mitä on aina jouluna juotu siellä ravintolassa. Se on Meillä oli kuva siitä. Niin, se oli mun mielestä se viinitila ihan jossain tässä lähistöllä. Se oli Näppiolla aika. Ei kun Barbera. Ai Barbera. Niin taisi. Sitten ne tuolit pitäisi imuroida. Mä että tuota kaapiovia varmaan sitten seuraavaksi vois katsoa. Pääsitkö sä siitä selvyyteen? Mistä? Siitä ovesta, että mikä sitä vaivaa? Tippunut saranoilta eikä siinä sen kumman. Tuo ei voi olla tuolla, eli se on lattialla. Missä nämä yhdet piheet, mitkä sillä oli sillä? Ai, jotka löytyi täältä? Niin. Autotalliin vein nekin. Olisiko siinä pöydällä tai jossain siellä? Silloin ei kyllä kärsi olla uunon täällä, kun näitä polttaa. Ei kyllä taida kärsiä noiden pöytäkynttilöidenkään kanssa, kun se on semmonen syheltä. Niin kato nyt, on hopia messinki, sitten hopia messinki. Ja täällä on taas hopia. Wow. No siis niinku aivan. Ootko aivan? No niinku aivan. Aivan, että vau. Niin. Miten sä oot keksinyt tollasen? Pekka siinä kiertelee vähän sen näköisenä, että vähän olisi niinku ruoka mielessä. Nyt jo. Nyt jo. No katsokko se edellinen omistajakin oli mies, niin se on varmaan tottunut miehiin enemmän. Vähän liian tällainen. Joo, ei se mun ole antanut tulla, se pysyy metrin päässä. Koita sitä sen, siellä niskassa on niitä. Ja sitten kato Uuno tulee aina kun... No sillähän on paljon nätimpi nyt se. Saatko sä sieltä kaulan puolelta myös? Mä voin yrittää. Onko sä aiemmin sieltä saanut? En oo alapuolelta oikein vielä. Vielä saanut. Ja sitten siitä kyleestä myös. Niin kuin etutassun kohdalta kyleestä. Niin, Uuno voi tulla tänne. Hän vähän niinku tykkää, mutta, sitten, Ei malta syödä, kun on niin mukava. mutta sittenhän sitten taas on, että ei hän nyt ala millekään. Hän tykkää, mutta toisaalta sitten... Saako siitä nyt varmaan mahastakin, kun se on tolleen seisoo? Niin voihan se olla, että siellä välillä tulee joku takku ja se sitten käy kipiä. No entä sinne takajalakaan sivulle? Tänne. Niin. No siitähän meni. No mutta kyllähän hän antaa. Hän kun syö, niin voi tehdä melkein. Niin sinä voit, mutta minä en. Ai minä voin tehdä sinä. Niin. Okei. Kohtuullisen kuivakassa kunnossa. Ei kannata nyt sitten Uunoa sillä harjoitella. Joo, ei mäkään. Sekin on käyttänyt.
Hän lähti lipeetti, että nyt riittää tuo hinkkaaminen. Nyt riittää hinkkaaminen. Täällähän voi säilyttää tämmöisiä niinku ulkotulia ja kynttilöitä ja sen sellaista. Eikö tuo voi olla tolleen maata vasten? Voi mennä puolesta. Voidaanko kokeilla tätä? Mihin? Siis se on just sopivan mittainen. No niin, hyvä. Ihan mahtavasti. Aivan mahtavaa. Voidaan käyttää tätä. Aivan ihan. Verhotaanko tossa, mutta onkohan se taas liian lyhy? Tai ei ole ehkä se kaunein verhotanko, mutta jos se menisi niinku jotenkin näin. Aika just se on kyllä. Niin sen putken tälle puolelle. Näin. Joo. Oi, nyt on hyvä äkkynä löytynyt. Mistä sinulla tämmönen? No niin, haluatko porakoneen tästä? Mä... No niin, annakohan sen tangon, niin katsotaan ne seuraavat. Olisiko se about siinä? No niin, mennäänpä. Meppä Uno vaikka siihen. Annatko mulle sen koneen? Joo, otan tästä näitä tieltä pois. Paitsi eihän sen pitäisi opetella olleen pöydällä. Tuossa voit olla. Kissat hyppii pöydällä. Niin. Ei, kun minä laitoin sen pöydälle, mutta ei se semmoista kannattis opettaa. Sä imuroit kauttaalta. Pistitkö sä ne laatikot jo? 3 laatikkoa, siinä 4 meni. Niin, se 4. on siellä, muistako? Laitettiin just tonne alle. Totta. En muista. Täällä on siivottu ja sitten tänne on kannettu ylimääräisiä tavaroita muista asunnoista ja vähän sisustettu ja laitettu kynttilöitä nyt ja sitten on verholla ovelasti rumaat putket piilotettu ja sitten hoksattiin laittaa sinne tommonen valo taakse, niin se on tommonen sitten mitä ei voi piilottaa, niin voi korostaa. Ja Tuo on sieltä jommasta kummasta asunnosta tuo. Niin tuo vanha päivänpeite täältä, joka sopii itse asiassa yllättävän hyvin tuohon. Kaikki tavarat on joko täältä löytyneitä tai sitten meidän omia vanhoja ja sitten jotain supitosta.
Mutta vielä on vähän kesken. Voit näyttää ton pullojutun, mikä me eilen tehtiin. Joo. Siihen pitäisi hommata ne valot sinne telineen sisälle, niin sitten siitä saisi kans niinku valaisimeen. Eilen pestiin viinipulloja tuohon viinipullotelineeseen. Se oli se teline täältä viinikellarista ja siihen meni yllättävän paljon noita pulloja. Pullot oli täällä kans ennestään. Joo, nekin on täältä. Ja ajatuksena olisi laittaa sinne valot sinne telineeseen, niin sitten siitä saisi ihan hieno valaisimen meille tänne. Kyllä, jos jollain ledinauhalla vaikka saisi tehtyä. Sitten vielä muutama esine tuolla ylhäällä. Tämäkin hieno maalaus oli täällä jo valmiina. Ajatuksena on, että talvisin me voidaan säilyttää täällä mitä kasvimalta saadaan säilyttyä satoa. Ja sitten kesällä toivon mukaan tää on tämmönen viileämpi oleskelutila. Ja ehkä sitten joskus kun meillä se B&B täällä on, niin tää voi olla myös semmoinen sitten viinin maistelutila. Ja sitten tähän seinälle olisi ajatus laittaa toi jääkaappipakastin ja viinikaappi, että saa kesälläkin juomat kylmäksi. Ja sitten varmaan tähän tän avohyllyn alle niin sitten joku niin kuin täällä tilassa vapaasti oleva viiniteline vielä. Ja sittenhän meillä on tätä kalustetta, tästä puuttuu takaa jalat. Tämä on oletuksena ollut, että se olisi seinää vasten, niin meidän pitää lisätä tähän jalat ja vähän maalata tätä täältä takaa. Ja näitä kalusteita sekä tuota kaappia että tätä kaappia pystyy sitten myös hyödyntämään, että jos on säilykkeitä tai viinejä tai mitä ikinä mehuja, mitä haluaa täällä säilyttää, niin saahan ne niihin. Valaistusta täytyy vielä vähän sitten fiksaa. Ja samoin kupariränneillä tai jollain vastaavilla, niin olisi tarkoitus nämä sähkövedot täältä putket peitellä. Tarjoiletko sä tänne iltapalan? Tuossa on tarjotin, vai tuo sille? Häh? En, mä lähden mäkkään. Mitä? Miettucelli, unelma elämää Piemontessa. Miettucelli, unelma elämää Piemontessa.